I think that iWall has a great impact for our community here. It's not only a game where students are able to play and enjoy themselves, but it's also something that makes social connections much more active, and I think it's have a lot of different kind of benefits for increasing the positive atmosphere and social environment here in our university. Me oltiin ekalla viikolla täällä ja sitten me tultiin kaikki tähän pelailemaan ja harjoittelemaan vähän pelejä ja piettiin hauskaa ja koitettiin vähän ryhmäytyä ja siinä jotenkin rentoutui silleen ja kaikki pääsi vähän heittäytyy mukaan, niin se oli tosi mukavaa. On täällä paljon niin kuin positiivisempi ilmapiiri.